Kesä on vuoden parasta aikaa, ainakin näin musatoimittajan vinkkelistä, koska silloin pääsee festareille ja nauttimaan musasta ja auringosta oikein olan takaa. Ja mä veikkaan, että mun tämänkertaiset vieraat saattaa olla aika lailla samaa mieltä. Vai mitä Lola ja Mikko? Kyllä, kyllä, kyllä. Kesä on parasta aikaa tietenkin. Kesä on ihmisen parasta aikaa, näin on. Tervetuloa siis promottorit Lola Luuk Weekend-festivaalilta ja Mikko Niemelä Ruisrockista. Hienoa, että ootte täällä ja ennen kaikkea tervetuloa sulle. Mä oon siis Iida ja kanava, jonka parissa oot valinnut viihtyä tuben ihmeellisessä maailmassa on tietenkin Yle X Music, hyvä valinta. Mutta ootko koskaan ajatellut, että 3 päivän festariviikonloppua varten tehdään töitä vähintään kokonainen vuosi. Mä en tiedä, saattaa olla enemmänkin. Pitääkö tämä paikkaansa, Mikko Elola? Kyllä, joo. Kyllä se pitää. Kyllä tässä nyt jo 2020 on aika kovasti mielessä ja paperilla ihan konkreettisestikin, että vähän yli vuoden jänteellä ehkä tehdään. Että. Joo, se on kyllä yli vuosi. Että se on aina silleen, että yksi festari pulkas, sit alkaa heti toinen niin suunnittelu. Niin sellaista se on. Kyllä, ja sitten se on, kun on vaan kerran vuodessa, niin se on se paras paikka tavallaan katsoa ja fiilistellä asioita, mitä sitten niin kuin pitää muuttaa sinne 2020 vuoteen. Että tavallaan nyt pitäisi tehdä paljon sen eteen, että osaa sitten kiinnittää oikeisiin asioiden huomioita. Nyt, tulevana kesänä. Eli festarityöntekijä ei niin kuin koskaan lepää. Ainainen kehitys. Pitää levät. Okei, okay, no niin. Palataan tähänkin tänään, koska tänään olisi siis tarkoitus, että me Lola ja Mikon kanssa valotetaan sulle sitä, mitä kaikkea tapahtuu ennen, aikana ja totta kai myös jälkeen, kun Weekendin ja Ruissin kaltaisia tapahtumia saadaan järjestettyä. Ja ylipäätään mä duunaan tänne meidän Yle X Music-kanavalle keskustelusarjaa, jossa käydään aina läpi musaan liittyviä ilmiöitä ja aiheita vieraiden kanssa, joten jos sä haluat päästä säännöllisesti kurkkaamaan musamaailman ja ymmärtää, mitä kaikkea taustalla tapahtuu, niin klikkaa kanavatilaukseen, jossain tuolla se nappula on. No, sä löydät sen kyllä sieltä. Mutta aloitetaan Mikko ja Lola siitä, että millainen festarihistoria teillä on? Oletteko te ollut jo kauan gameissä? No mä aloitin vasta 2 vuotta sitten ihan kunnolla työskentelyn Weekendeillä, että ekan vuoden mä olin ihan oppilapsena ja nyt pikkuhiljaa alan ole tässä pelissä mukana, että ensi vuonna sitten on ihan kunnolla mukana. Mutta ekat festarikokemukset oli 2012 Weekendeillä, olin sielläkin töissä. Joo, ja itse olen aloittanut tuossa 2000-luvun alussa järkkään pieniä klubifestivaaleja ja sitten päädyin opiskelemaan kulttuurituotantoa ja päädyin koneistofestivaalille työharjoitteluun ja sillä tiellä ollaan. No tämä on ihan kiinnostavaa, että meillä on tässä vähän tämmöinen niinku uransa aloitteleva festariammattilainen ja sitten jo voisi sanoa aika pitkän linjan tekijä. Joo. 19 vuotta jo. Tuntuu kuin 5 vuotta. Oikeasti. Mä aina ajattelin, että festarityöntekijä vanhenee kuin silmissä, koska se on niin hardcorea se no kun se duuni aina kasautuu vähän siihen niin kuin muutamien kuukausien ajalle, että sitä ei aina ole mahdollista jaottaa sinne vuoteen aikaisemmin, mutta te olette siis promoottoreita. Promo, eli mainostaa, ajaa, edistää, mutta mitä se promoottori itse asiassa siis tekee? Kaikkea, ihan kaikkea. No siis promoottori niin kuin tavallaan hoitaa tavallaan festarin. Se tavallaan hoitaa budjetoinnin, artistit, paikan missä pitää. Se on tavallaan niin kuin aivot siinä koko festareissa tavallaan. Joo, se varmaan vähän myös vaihtelee tapauskohtaisesti, että itse mä aina monessa sanon, että vastaan kaikesta, mutta pyrin olemaan tekemättä mitään. Että silloin asiat toimii hyvin ja se ei tarvitse niin kuin puuttua mihinkään, että just vaan huolehtii siitä, että kaikilla on hyvä tehdä töitä ja asiat rullaa ja sitten niin kuin tavallaan pitää ne pysyä siellä takalalla ja auttaa, että tukee niitä ihmisiä siinä työssä. Että se on ehkä se semmoinen totta kai konkreettisia ja se niin kuin mainitsitte toi ohjelman kasaaminen. Mutta ehkä myös semmoinen vaan kokonaisvastuu siitä, että sitten kun jotain tapahtuu, niin sitten sun pitää olla valmis myös niin kuin astuu esiin ja joka hoitaa hommat kuntoon. Eli kuulostaa siltä, että delegointitaidot on niin kuin, tai sitten se on paljon delegointia sisältyy siihen, että. Joo, eikä siis, ei kukaan yksin pärjää ja sitten sulla on hyvä tiimi taustalla tekemässä, niin sulla on itselläkin hyvä olla. Kun kuvataan tätä videota nyt para-aikaa, niin teidän kummankin tapahtumia, eli Weekendin ja Ruissiin, on about kuukausi, vähän reilu, vähän melkein jopa alle jo Ruissiin. Milloin, sä sanoit Mikko jo, että vuoden 2020 tapahtuma on tässä vaiheessa jo niin kuin mielessä, niin milloin nyt 2019 vuoden tapahtuman järjestelyt ja valmistelut on aloitettu?
me aloitettiin jo järjestelyt Weekendeillä, aloitettiin jo viime vuonna Weekendin jälkeen. Noi artistit alettiin jo katsoa silloin. Mutta sitten keväällä aloitetaan katsoa kaikki niinku sellaiset festariin niinku jutut, kaikki miten joku vaikka decorations ja tollaiset lavat. Tollaiset pienemmät jutut, no pienemmät, mutta tollaiset vähän niin kuin sähälmöhölkamaa, niin katsotaan sitten vasta keväällä. Mutta sitten isommat artistit ja tollaiset tuotantojutut katsotaan jo syksyllä. Se alkaa jo silloin, ainakin meillä. En tiedä, miten teillä. Niin, no siinä menee aika monta ehkä semmoista niin kuin lomittaista asiaa, että just bändipuukkauksia tehdään, just niin kuin sanoin mainittu, yli vuodenkin, vuodenkin niin kuin jänteellä, mutta sitten ehkä se niin kuin semmoinen syksyn talven niin kuin isommat kelat on just minkälaisia niin kuin teemoja ja strategioita ja miten niin kuin sen tavallaan kirkastaminen, että mitäs tässä nyt oikein ollaankaan tekemisissä, niin ehkä se on se niin kuin mihin keskitytään silloin, kun kaikki ajattelee, että eihän siellä ole mitään tekemistä, niin tavallaan silloin ehkä tehdään se kaikkein tärkein työ, että ollaan niin kuin kartalla ja yritetään saada kaikki ihmiset samalle kartalle, että mistä tässä onkaan kyse. Niin, jos mä lyhyesti vielä esittelen, teidän molempien tapahtumilla on vahvat brändit, mutta sanotaan kuitenkin sen verran vielä, että Ruisrock on Euroopan vanhimpia yhtenäisesti järjestettyjä festareita. Ja Toisiksi. Sanoin vanhimpia. Kyllä. Vanhimpia. Eli toisiksi vanhin, no niin. Ja eka kerta vuonna 1970. Kyllä, 50 kertaa tänään. Kyllä. Ja no rock on nimessä enää aika lailla jäänne, koska festari on vuosikaudet esitellyt monipuolisesti musaa indiistä räbään ja popista EDMään rockin ollessa ehkä jopa aika lailla vähemmistössä tai raskaan musiikin tällä hetkellä festarin lineupissa. Ja Weekend puolestaan on sitten Suomen festarikentällä uudempi, mutta asemansa jo aika lailla vakiinnuttanut festari, joka järketti ekaa kertaa vuonna 2012. Ja silloin oltiin Espoon Luukissa. Tänä vuonna teillä on menossa jo neljäs uusi paikka, eli Helsingin Suvilahti. Joo. Ja te aloititte, vaikka ette itseänne varsinaisesti koskaan enemmän festariksi brändänneetkään, niin ainakin ihmisten mielissä vahvasti elektroniseen tanssimusiikkiin keskittyvänä festarina, joka on nyt useamman vuoden ajan jo operoinut vahvasti myös esimerkiksi räbäkentällä ja tuonut myös muuta uutta kotimaista musaa ja ulkomaistakin toki festareille. Ja teidän kohdeyleisössä ennen kaikkea nuoret, Ruissilla ehkä sitten hivenen varttuneempaa yleisöä. Jäikö jotain oleellista sanomatta tapahtumien tämmöisestä niin kuin... Mites brändi kai se sitten on? Ei. Kuulosti niin. Ihan hyvältä. Joo, me ollaan oltu samalla saarella se 50, kohta 50 vuotta ja kahdessa eri paikassa. Kyllä kaksi ekaa oli siellä vähän pidemmällä saaressa, mutta nyt niin kuin 48. kerta tuossa. Joo, kyllä. No sä sanoit tuossa Mikko, että niinku, se kevät-talvi, se aika on niinku sitä, että mietitään sitä, että mitäs tässä ollaan nyt niinku tekemässä. Niin mitä ne on niinku ne asiat, mitä te olette nyt esimerkiksi miettinyt tulevan kesän Ruisrockin? Teidän sivuilla puhuttiin siitä, että yhdenvertaisuus ja ympäristön puolesta on niinku tänä vuonna. Onko nämä niinku niitä asioita, mitä ollaan sitten haluttu kirkastaa siitä, että mitä ollaan niinku tekemässä vai mitä ne jutut on? No siinä oli hyvä esimerkki, että tavallaan toi festivaali on niin iso juttu, että... Kaikki musa on tietenkin siellä niin kuin ytimessä ja ihmisten hauskanpitoa, mutta ehkä sitä niin kuin aina joka vuosi pitäisi olla joku teema tai joku asia, mikä sitten vie sitä niin kuin tekemistä eteenpäin. Että nyt meillä on 50 kerta, niin sen puitteissa sitten ollaan mietitty just asioita, mitä me voidaan vaikka, niin kuin, millä me voitaisiin niin kuin vähän tehdä maailmasta parempaa paikkaa. Että me saadaan paljon huomioon, meillä käy paljon nuoria ihmisiä, että miten me voitaisiin sen niin kuin... Totta kai se hauskanpito on siinä niin kuin se tärkeä juttu, mutta sitten, että miten siinä lomassa me voitaisiin niin kuin vaikka just edistää yhdenvertaisuutta tai ylipäätään sitä, että ollaan, niin kuin, ollaan olemassa vielä pitkään tuolla noin, ettei toimita. Kuitenkin otetaan iso hässäkkä sinne, 35 000 ihmistä tulee, mutta halutaan, että se pystyy olemaan siellä vielä niin kuin toiset 50 vuotta. Keskellä luonnonsuojelualuetta. Keskellä luonnonsuojelualuetta ja tavallaan sitä myöten. Löytää niitä teemoja. Sitten yhdenvertaisuus on tietenkin niin kuin tosi tärkeä juttu, että me halutaan, että kaikilla on mahdollisuus tulla sinne ja kellä ei olisi siellä niin kuin turvatolo tai tällainen. Tai jos sulla on, niin sitten me ainakin osattaisiin, niin kuin tai jos sulla on niin kuin etukäteen joku arvelut, tai me osattaisiin vastata niin kysymyksiin, että aha, kyllähän tuolla itse asiassa onkin ajateltu näitä asioita. Niin kuin. Meillä on iso vastuu siitä, että olemme suurin ja vanhin ja tavallaan pitkäksi viikonlopuksi kaikki katseet kääntyy sinne Turkuun, Ruissaloon, kansanpuistoon, niin tavallaan kannetaan se vastuu myös. No
festivaalin järjestämisessä siellä on, kuten sanottu, älytön määrä jengiä taustalla, mutta ketkä on niitä tärkeimpiä henkilöitä festareiden järjestämisessä? Musta tuntuu, että te olette aika koressa, mutta no, ketä itse nimeäisitte? No kaikkiaan on tietenkin. Kaikilla on joku rooli siellä, että meilläkin on varmaan pitkälti toista tuhatta, ettei kolmattakin tuhatta ihmistä tekemässä sitä, mutta toi ei siellä niin pientä rooliakaan, että se olisi tärkeä, mutta totta kai se ydin koostuu niin kuin tuotantopäälliköstä, vastaavasta tuottajasta, turvallisuuspäälliköstä, tällaisista hahmoista. Sitten tietenkin vaikka lavoilla stage-manageri pyörittää sitä toimintaa ja tämä lista on ihan loputon, mutta että toi, kuten sanottu, itsellä, kun kaikki menee hyvin, niin itsellä on hyvin vähän semmoisia konkreettisia työtehtäviä, vaan se on sitten enemmän semmoista edustamista ja haastattelujen antamista ja tämmöistä. Joo, mun mielestä kaikki on kanssa kaikki on tärkeitä. Se on siis baarityöntekijöissä, siivoi, lipuvaihtaja, se on ihan kaikki. Siis kaikki me ollaan siinä yhdessä paketissa, niin kaikki on niin kuin tärkeitä. On sitten promoottori tai tuotantopäällikkö, niin me ollaan one team. Niin, jos tavallaan palvelupolkua lähtee kelaan, niin jos ei sitä lippua joku ole sulta katsomassa, niin et sä, ei tavallaan kaikki tyrehtyy niin siihen. Niin, se tai, on siinä. Tai sulle joku myymässä sitä lippua, niin tavallaan ei se aika vaikea sieltä lähteä niin leikkaamaan jotain niin, pois. Niin. Just näin. No teillä on molemmilla jo useaan otteeseen järjestetyt tapahtumat, joten kaikkea ei varmaan tarvi joka vuosi aloittaa sillä tavalla niin kuin ihan alusta otaksuisin. Mutta mistä se niin kuin alkaa? Ehkä tälle maallikolle totta kai se, mikä niin kuin ensimmäisen näkyy, on okei, no festivaali järjestetään. Se on jossain paikassa ja sitten siellä on jotain esiintyjiä. Mutta mikä se on festivaalijärjestäjän näkökulmasta se, mistä lähdetään itse asiassa liikkeelle? No joku idea pitää olla. Sulla pitää olla joku sellainen, sä haluat järjestää jonkun tapahtuma. Sun pitää tietää, minkälainen tapahtuma, minkälaisen sä haluat järjestää. Ja sitten siitä se lähtee. Se on vain yksi idea. Se voi olla ihan hullu idea, mutta se on vain joku idea. Se on. Ja vielä, että kenelle sä järjestät. Niin, se kans. Että vaikka mekin ollaan näin vanha, niin kyllä me aina mietitään tavallaan se, että se, meillä on niin kuin 0-102-vuotias taitaa olla vanhin tällä hetkellä, ketä tiedetään. Mutta kyllä se silti se joku ydinkohderyhmä pitää olla, joka niin kuin, vaikka meidän tapauksessa on 18-25-vuotiaat. No, mutta ainakin se isoin ulospäin näkyvä ja yleisölle monesti merkityksellinen, vaikka ei välttämättä enää se pääasia aina, on ne artistit. Ja totta kai festarin järkkäämiseen tarvitaan niin kuin rahaa. Pääsyliput niitä tietysti antaa, mutta jotain pääomaa pitää varmaan jo olla ennen kuin festivaalilippuja ruvetaan myymään. Niin mistä se festarin järkkäämiseen vaadittava raha tulee? No, pääsyliput on pidetty se niin kuin varmaan kaikissa tapauksissa ihan leijonan osa, mutta no monesti varmaan, vaikka aletaan pienestä kasvattaa, jolloin kerätään sitä pääomaa ja tällainen. Että sitä myöten sitten pystytään kasvaa. Meilläkin alkoi silleen keikoilla ja sitten tuli otettu takkiin, mutta sitten tuli otettu takaskin ja sitten siitä kerättiin. Ja sitten on myös jotain sijoittajia, mitä voi mahdollisesti tulla tai jotain tollaisiin. Ja sitten, mutta kyllä se lippukauppa, se on niin kuin ykkönen varmasti. Ja nythän nämä suuret pääomat on kovasti hakeutuneet festivaalien pariin, että on, niin, on ostettu suomalaisiakin tapahtumia, että kyllä sitä niin kuin massijengilläkin on kiinnostusta festareista. Sehän on tietysti musiikin ystävän kannalta ainoastaan hyvä asia. Ja toivottavasti. Kyllä, niin, katsotaan, mutta festareilla tuntuu menevän tällä hetkellä Suomessa aika hyvin, mikä on niin kuin itsessään kyllä iloinen asia. Ja tosiaan, kun niistä artisteista puhutaan, niin varsinkin tälleen musadikkarina, niin edelleen kaljan lipittämistä tärkeämpi asia, niin kuitenkin on, haluaisin sanoa, niin kuin festarin line-up ja ennen kaikkea ulkomainen, vaikka monelle festari on nykyään ehkä enempi semmoinen niin kuin kokemus, kokonaisvaltainen kokemus ja kotimaiset artistit monelle ehkä jopa merkittävämpiä kuin ulkomaiset buukkaukset. Mutta se kiinnostaa, että miten niitä artistilainappeja lähdetään rakentamaan. Miten artistit puukataan festarille? No, ainahan sulla on joku tavallaan idea, että vaikka nyt mietitään mitä kaikkea ensi, tai okei, sulla pitää olla ehkä tiedossa, että mitä ensi vuonna, 2020 vaikka, mitä oli, mitkä niin kuin on aktiivisena, mitkä pitää taukoa ja sitten sulla on joku unelma. Tosi harvoin se toteutuu tai edes pieni murunen siitä toteutuu, koska olemme Suomessa, olemme kaukana, olemme vaikeasti tavoitettavia tai sitten joku artisti päättää, että ne onkin heinäkuussa Jenkeissä ja se niin kuin kusahtaa sitten siihen. Että toi
että se, mutta tavallaan jostain semmoista niinku haaveellistasta ja sitten ihan kylmän viileästi vaan aletaan tekemään tarjouksia esiintyjistä. Jotkut lähtee etenemään, aletaan kyselemään lisätietoja, yleensä pyydetään lisää rahaa. Tai sitten yllättävän monet ovat hyvin kiinnostuneita, missä kohtaa logo on julisteessa sinun oma logosi siellä. Että tämmöistä yksityiskohdista kiinnostellaan ja neuvotellaan. Ja sitten joskus käyn onnekkaasti, että vastaukseksi tulee, että kyllä voimme tehdä tämä keika. Se on se perus, it's confirmed. Yes. Mutta se yleensä tie sinne on aika mutkikas. Joo, se vie aikaa tosi paljon. Tai siis se voi olla just silleen, että aloitat vaikka elokuussa sen niin kuin jonkun isomman artistin, niin sitten se vasta lyödään lukkoa vaikka joulukuussa. Ja se on päivittäis sellaista edestakaisin viestittelyä. Se on aika rankkaa kyllä. Joskus tulee silleen, että jes, se onnistuu, mutta sitten tulee taas joku ei. Mutta sitten lopuksi, jos se menee läpi, niin se tulee sellainen voittaja fiilis, että jes, se meni lukkoon. Ja sitten taas niin kuin artistien näkökulmasta se on tavallaan ihan ymmärrettävää, että sulla on koko niin kuin maapallon kartta tuossa noin ja sut haluttaisiin ihan ympäri ämpäri. Niin kyllä se tavallaan aika monet artistinkin pitää miettiä ne vaihtoehdot, että haluanko mä nyt olla tuolla ja paljonko mä tienaisin tuolla ja onko mun nyt ura vaikka siinä vaiheessa, että mun olisi hyvä olla. Olisiko hyvä pysyä vaikka jenkibändin jenkeissä kehittämässä uraa siellä ja jättää Eurooppa vaikka seuraavaan kesään. Tai toisinpäin, että lähteekö Euroopasta joku niin kuin kehittää uraa jossain ihan toisaalla. Ja auta armias, kun tämä niin kuin leviää vielä tuonne Aasiaan päin ja siellä alkaa festarit kasvaa, niin sitten tässä ihmeessään ollaankin. Mutta onneksi myös nyt tulee Koreasta kovia bändejä, niin ehkä se helpottaa taas meillä päin. Mutta joku on kuitenkin sit niinku se vastuuhenkilö, joka seuraa, siis selkeästi tekee myös jonkun verran samaa työtä kuin minä, että mikä on nyt niinku trendikästä, mitä jengi kuuntelee, ketkä charteilla niinku nousee ja yleisökyselyitäkin käsittääkseni festivaalit tekee toivotuista artisteista ja toi on sitten ilmeisesti se kombo, josta niitä niinku lähdetään kalastelemaan. Onko se nimenomaan promoottoreiden vastuulla vai minkälainen tiimi siinä? Onko joku ohjelmatiimi olemassa? Tiedän ainakin, että Flowfestilla käsittääkseni tällaista kuraattorijengiä on ollut. No mä hoidan meidän noin artistiäänestykset tai mä ainakin olen katsonut ne itse. Mä oon se, kuka tavallaan tsekkaa ne uudet artistit. Ja sitten taas mun toi Hardi ja sitten toi John, niin ne katsoo sitten vähän niin kuin isommalla kaavalla, että mikä on sitten... Että se on niiden homma, mutta mä katson silleen vähän ja sitten ilmoittelen. Se on niinku mun homma tavallaan. Sitä mä teen. Mä en tiedä, miten teillä on. Onko teillä joku, kuka katsoo vai onko... No meillä ei sinänsä mitään niinku ohjelmaryhmää, mutta totta kai aina jutellaan tuolla niinku jengin kesken ja friendien kesken. Ja siis tulee kierrettyä paljon tapahtumissa ja se niinku, ehkä paras tapa onkin käydä katsoa niitä niinku ihan oikeita keikkoja, missä vaan mahdollista, koska se on niin kuin se paras indikaattori, että monesti se itse keikka on kiinnostava, mutta vielä kiinnostava voi olla se, niin kuin, mitä siellä niin kuin artisti ja yleisön välillä tapahtuu. Että hetkinen, että nyt täällä on ihan jotain niin kuin todella poikkeuksellista käynnistä, että tässä on nyt niin kuin jotain. Että se. Mutta sitten se vaan mennään sitä, että saa aika paljon rampata tuolla niin kuin kissaristiäisessä. Tuttua homma. Kyllä. Mutta se on kyllä aika kivaa tuttua homma. Se on aika kivaa tuttua homma. Yksi tämän työn ehdottomia etupuolia kyllä. Mä olettaisin, että artistibuukkaukset on festarin isoin kulu. Pitääkö paikkansa? Kyllä. Mitä? Isoin ja kasvavin. Niin. Nämä on varmaan vähän osittain salaisuuksia, totta kai ymmärrän sen, mutta mikä, pystyttekö te antaa jotain semmoista niin kuin luokkaa, että paljon artisteihin laitetaan rahaa per vuosi? En kommentoi. Joo, en kommentoi myöskään. Selvä, no yrittänyt, tämä ei laiteta. Mutta kyllä se niin kuin siinä, missä lipputulot on se isoin tulonlähde, niin selkeästi isoin kuluerä on esiintymispalkkiot ja niitä tavallaan kasvaa huomattavasti kovempaa tahtia kuin sitten taas tulot, että se on aika semmoinen... Risky business. Joo, että se on se, mikä niitä lipuhintoja nostaa suoraan sanottuna. Niin, sen takia jengi kyseleekin, että miksi lipuhinnat on niin korkeat. Se on just kun ne artistipalkkiot, ne on niin kuin täällä, että ne on aika korkein nykyään. Ja kuten mainitsin, niitä tavallaan artisteilla on valinnanvaraa, kuinka monta eri festaria on vaikka meidän viikonloppuna, niitä on niin kuin on. Pelkästään Euroopassa on niin kuin 10 semmoista 100 000 vetävää, jotka pystyy maksamaan tosta vaan tuplasti meidän budjetit, niin toi kysyntä ja tarjonta. Pystyt tekemään vain 3 keikkaa viikonlopussa, niin pystyt hinnoittelemaan itsesi myös sen mukaisesti. Että.
Millaisessa asemassa suomalaiset festarit, nyt voisi tietysti puhua ehkä ennen kaikkea omien festareiden puolesta, mutta on sanotaan näin niin kuin Euroopan kilpailukentällä vaikka, että mä oon käsittänyt, että on tämmöisiä vähän niin kuin diilejä, että me tehdään yhteistyötä joidenkin pohjoismaisten festareiden kanssa, että se vähän lisää sitä niin kuin vipuvartta. Niin kyllä me nyt ihan hyvä lineup on mun mielestä aika monella kotimaisella festarilla, että kyllä täällä nyt joku haluaa sentää tulla. Niin kyllä ne siis, vaikka ei ole mitään niin kuin virallisia diilejä, niin kyllä mä puhun vaikka tosi paljon Roskilde-ihmisten kanssa ja Wirelessin kanssa ja tommosia, mitä isoja on tuossa samalla. Että ei tavallaan tehdä mitään virallista, mutta tiedetään, että ne on jo nyt tekemässä tollaista ja tommonen on tulossa ja tällaista. Että se tavallaan, no vaikka Roskilde on esimerkki, että jos sieltä samalta viikonlopulta tulee samalta alueelta esiintyjille tarjouksiin, totta kai sitten heillä on houkuttelevampaa, niin kuin katselee, että miten työ Pohjois-Euroopassa olisi tämä viikonloppu. Mutta sitten taas samaan aikaan voi olla vaikka Espanja, Portugali, joku tai tämmöisiä, ja sitten taas sieltä on aika vaikea yhdistää, että teet Espanja, Portugali, Turku, niin se on aina sieltä, ehkä me ei ollut minne Keski-Euroopassa. Se on kyllä. Ja sitten jos on vaikka just Ruotsissa, vaikka joku vaikka keikka tulos, sitten se voisi tulla tänne festareillekin, niin sitten tavallaan tehdä yhteistyötä, mutta sitten ei tavallaan taas tehdä. Että sitten sen kautta saadaan myös silleen niin kuin noita isompia artisteja. Ja varmaan semmoinen niin kuin selkein on toi Flow, Way Out West, ja Kompo elokuussa, mikä niin kuin kaikki hyötyy, kai siinä kolmikossa kaikki hyötyy toisistaan. Että. Kyllä. Miten te niin kuin asemoisitte Suomen festivaaleja tällä Eurooppa-kentässä, että millaisessa asemassa me ollaan täällä? No siis, no sanotaan, että Euroopassa on noin 1 000 000 kaupunkeja ja sitten on semmoinen pieni Suomi, niin sitten se on vaan välillä. No siis onhan se ihan hyvässä asemassa niin kuin meidän Suomen kannalta, mutta tavallaan Suomessa lentää aika paljon ihmisiä muillekin festareille, niin sitten se on sillä tavalla, että hitto, en tiedä. Niin me ollaan ehkä Ruisrokon sillä lailla jo niin kuin vakiintunut ja ollaan onnekkaita, että kyllä meiltä niin kuin monesti kysytään, että hei tämmöinen ja tämmöinen olisi, että oletteko kiinnostuneita tekemään tarjouksen, mutta se on vasta, että oletteko kiinnostuneita tekemään tarjouksen, että sillä lailla ollaan, niin kuin, ollaan tavallaan hyvässä maineessa ja noin isot agentuurit, ne niin kuin tietää, että tällainen on olemassa ja että siellä on keikat sujunut hyvin ja palaute on ollut positiivista. Kyllä sillä aina on merkitystä, että jos sitten taas niin kuin bändit lähtee ovet paukkuen, niin kyllä sen luultavasti edestään löytää, että sillä se on tosi tärkeää, mutta loppupeleissä sitten yleensä se raha ja logistiikka ratkaisee, että vaikka oli niin kivaa silloin käydä siellä Turussa, niin nytten tuolta Pariista saadaan tuplasti rahaa, niin yleensä se kivuus jää siinä se niin kuin heikompaa rooli. No mitä sitten Suomen niin kuin festareiden kesken? Toistellaanko täällä artisteista verisesti, kuka saa kenetkin? Täällä on kuitenkin osittain nykyään lainapitkin menevät toistensa, tai siis että artistit, jotka esiintyvät vaikka viikendillä, voisit hyvin osasoittaa vaikka blockfesteillä tai toisinpäin Ruissista viikendiin tai viikendistä Ruissiin. Niin minkälainen fiilis tuolla niin kuin festivaalijärjestäjien keskuudessa on? No kyllähän meillä on kilpailu. Toki. Joo, eikä se niin kuin. Ei meillä riitä, ei ole monta viikonloppua Suomen kesässä, niin sitten siinä on sellainen pieni kilpailu silleen 2 kuukauden sisällä, kuka saa kenetkin. Mutta sitten siinäkin veikkaisin, että harvemmin se, tai siis siinäkin, että sitten se, mikä se palanen siellä oksahtaa kohdalleen, niin määrittelee enemmän, että totta kai sitten niin kuin raha on yksi, millä kilpaillaan, mutta sitten just se, että onko mitään järkeä olla siinä viikonlopussa missä, niin ehkä se on sitten se kuitenkin mikä enemmän sitä niin kuin määrittelee. No mutta pystytte ainakin ihan tällainen sovullisesti istumaan tässä niin kuin samoin järkällä tuolilla. Joo, ja siis ylipäätään festerit juttelee tosi paljon niin kuin tämmöistä, niin kuin ei välttämättä, no kyllä bändeistäkin, mutta että ihan siis kaikista turvallisuudesta, palveluista, että se on vain kaikki etu, että on mahdollisimman hyviä tapahtumia, että ihmisillä olisi niin kuin niissä hyvä meininki ja sitten tavallaan ei olisi huonoja kokemuksia, vaan hyviä kokemuksia, joita sitten niin kuin ei olla verilihollisia. Että se ei ole niin kuin, miten sanotaan, nollasumma peliä, että on vaan X määrä yleisöä, vaan että sitten jos niin kuin festari tulee suosituksi ajan vietteeksi kesällä, niin kyllä se niin kuin kasvaa se kävijämäärä kokonaisuus. Ja mekin aina kysytään meidän kävijätutkimuksesta paljonko, missä muissa kesätapahtumissa olet käynyt, niin aika harvat käy. Olisiko meillä ja viikendillä heitänyt hatusta, että 10% samaa yleisöä, että ei se, puhutaan muuten
muutamasta tuhannesta ihmistä, mitkä käy molemmissa. Miten te itse koette tämän? Tuossa jo vähän puhuin siitä, että tuntuu, että monelle se festari on nykyään paljon enemmän se kokonaisvaltainen kokemus kuin välttämättä niin kuin se line-upi, jonka takia ne liput ostetaan. Että missä suhteessa nämä artistibuukkaukset on siihen ylipäätänsä siihen kokonaisvaltaisen festarikokemukseen? Että onko ne vielä teille se tärkein kärki markkinoida tulevan kesän tapahtumaa vai itse asiassa jo se muu niin kuin kokemus? No kyllä se iso tavallaan lumipallo lähtee pyöriin niistä esiintyjistä. Että se monet kanssa sanoo, että no se on ihan sama, mitä te sinne puukkaatte, että kaikki tulee kuitenkin, niin ei se sillä lailla mene. Että jollain pitää saada se tavallaan imu ja sitten tavallaan kun sä saat sen ja saat ne ihmiset sinne ja niillä on ihan superhauskaa ja ne kokee juttuja, miten ne ei niinku olisi ajatellutkaan kokevansa ja näkee just niitä ei musiikkijuttuja ja syö hyvää ruokaa ja törmää reivikonttiin tai immersiiviseen teatteriesitykseen yhtäkkiä, niin sitten ne on tavallaan ehkä niitä juttuja, millä et hitto, että tonne pitää päästä vuoden päästä uudelleen. Mutta kyllä se niinku tavallaan pitää se alkusysäys saada kuitenkin sillä musiikilla. Joo, me yritetään kanssa tosi paljon visuaalisesti tehdä. Meillä on tosi tärkeä se visuaalinen puoli, niin me yritetään silläkin tavallaan, mutta kyllä se artistit on niinku eka, millä me saadaan liikkeelle silleen jengiä ja sitten siitä vasta alkaa silleen kaikki muu. Vielä hetki ennen kuin mennään eteenpäin teemassa, niin mua kiinnostaa, koska nykyään just kotimaisella musalla menee myös tosi hyvin ja myös niin kuin festaribuukkauksissa näkyy se, että kotimaisia artisteja on monilla festareilla niin kuin ehdottomasti tosi paljon enemmän kuin ulkomaisia kiinni jopa. No ehkä Weekendillä saattaa olla tasapaino vielä, en tiedä onko teillä enemmän ulkkareita, mutta kuitenkin niin mikä teidän mielestä on se sitten, miten erotutaan siinä, koska aika monissa tapahtumissa niin nämä kotimaiset artistit kyllä kiertää niin kuin kaikki läpeensä. Että onko se sitten se, että se ollaan havaittu, että se on itse asiassa pieni prosentti, joka kuitenkin kävisi niin kuin läpi kaikkia kotimaan kesäfestareita, että silläkö se sitten niin kuin vältetään, että se, että Sanni soittaa vaikka niin kuin kaikki isot Suomen festarit läpi, niin että se ei tylsistytä jengiä. Niin ja sitten se on, tai me halutaan ajatella, että siinä on jotain erityistä, että Sanni soittaa juuri Ruisrokissa ja on tietenkin niin kuin vaikka Rantalavaan. On semmoinen, niin kuin mistä kotimaiset artistit monesti haaveilee ja tavallaan, että siinä on sitten jotain tosi spesiaalia. Että ei se, vaikka kotimaiset esiintyjät kiertää paljon juhlissa, niin ei se tavallaan, ne on kuitenkin siinä hetkessä, ne on vain ja ainoastaan siellä. Että jos joku, kun tästä just joskus valitettiin, että miksi kaikkialla on samat, niin kyllä se nyt, väitän, että siinä vähän niin kuin keksimällä keksittiin valituksena, että jos joku oikeasti siitä kokee jotain ongelmaa, että joutuu kiertämään kaikki ne keikat, niin sitten ehkä kandee miettiä jotain muita tekemistä sille toiselle viikolle. Että kuten sanoitkin itsekin, että tosi harvat käy niissä muissa tapahtumissa. Että se niin kuin voin tätä asiaa tällä katsoa, mutta että emme yleisö altisissa niille samoille artisteille niin kuin koko kesäksi. Me yritetään tuoda noit nuoria tai suomalaisia artisteja, koska musta tuntuu, että tosi moni edes käy niiden keikalla aina. Niin kun ne tulee sen festareen näkee ne siellä, niin sitten se meininki on niin kuin hullua. Tuli vaan mieleen, että viime vuonna, mä en muista kuka nyt siellä on, joku ulkomaan artisti oli siellä päälavalla. Sitten kun Kledos aloitti, niin se vaan tyhjä, niin se koko päälava. Kaikki meni telttaa. Se oli ihan hullua. Se oli niin kuin, sitten tuli hyvä fiilis. Mutta joo, en tiedä. En osaa nyt heittää prosenttimäärää, mutta ehkä 30% ehkä suomalaisia verrattuna kansainvälisiin viikendeille. Joo, just mitä sanoit, että toi on niin kuin, tai haluaisin ajatella, että sillä on tosi iso merkitys niille esiintyjille, että sitten saa just uusia yleisöitä ja ehkä sitten heidän niin kuin edistää heidän uraa osaltaan. No 30% on vielä pienempi kuin 70% ruissiprosenttia. En nyt osaa heittää tähän hatusta, ehkä Mikko sulta lähtee, mutta miten te näkisitte sen, että onko kotimainen tällä hetkellä jopa niin kuin popimpi juttu? No Ruississa ehkä vielä tosiaan painokkaammin kuin Weekendissä, mutta kumpi, mikä on semmoinen hyvä suhta ulkomaisen ja kotimaisen artistibuukkauksen välillä? No en mä ehkä lukitsisi mitään prosenttia, mutta kyllä se kotimaiset tavallaan sen hetken merkittävät artistit on yksi selkeä kivijalka meidän ohjelmassa, ettei se on ihan super tärkeä juttu. Ja meillä se on ehkä, olisiko meillä kolmannes ulkkareita ja 2/3 kotimaisia esiintyjä. Mä en osaa sanoa, mä yritän vaan suhtauttaa, että se on niin kuin hyvin. Kyllä meillä on paljon noita DJ-t ja noita tollaisia, niin kaikki tulee ulkomaille melkein, niin se menee tosi vaikea kyllä nyt sanoa, mutta yritetään silleen kuitenkin, että meillä on niitä suomalaisia
esiintyjiä on tärkeitä, koska ne tuo sen oman jutun sinne. Se on niin kuin se oma fiilis siellä. Ja ne on niitä harvinaisempia esityksiä, että tavallaan just sit on vain kerran kesässä mahdollista nähdä joku. Yksi tuohon line-upiin liittyvä tämmöinen erottumaton asia on se, mistä viime vuosina ollaan paljon keskusteltu, eli festarilainappi ja sukupuolijakauma. Ja etenkin paljon on otsikoissa ollut vaikka Blockfest, jota suomitaan totta kai niin kuin Pohjoismainen suurimpana hip-hop-festarina todella miesvaltaisesta line-upista. Mutta ei ne prosentit mene 50-50 kyllä kenelläkään Suomessa, ja naisesiintyjien määrä on jokaisella isolla festarilla alakynnessä, tai sanotaan naisoletettujen esiintyjien määrä. Jo edes mennyt, mutta viime vuonna kuukaudeksi paluun tehnyt verkkomedia Nuorgam teki vuosi sitten aika tämmöisen niin kuin karun laskelman isoimpien kotimaisten festareiden esiintyjien sukupuolijakaumasta. Ja Ruissi kyllä oli siellä ihan hyvin niin kuin tällä listalla sai kärki sijaan, mutta 22,8% ei silti ole mikään ihan hirveän suuri summa näin niin kuin Ruissrockin esiintyjien naisoletettu määrästä. Weekend oli siellä 9 kotimaisista festareista 4,8% naisoletettu esiintyjiä. Niin ainakin Flow Festival kotimaisista on mukana Key Change-nimisessä hankkeessa, jossa festarit on sitoutunut ottamaan esiintyjikseen saman verran miehiä ja naisia vuoteen 2022 mennessä. Ja tässä hankkeessa on mukana yli 100 festaria Euroopasta ja Pohjois-Amerikasta. Niin mikä tilanne teidän festareilla on tämän asian kanssa tällä hetkellä? Miksei Ruissi tai Weekend ole mukana Key Changeissa? No nyt voi sanoa, että kehitys kehittyy tänä vuonna. Meillä taitaa olla 50, just eilen niitä laskiskeli, että vähän miten sen laskee, mutta jos ihan laskee niin kuin esiintymislotteja, niin taitaa olla 56% sellaisia, jossa on jotain muuta kuin All Male kokoonpanoja. Hyvä. Mutta silti ehkä pitäisi, no näitä laskutapoja on monia, että tämä oli aika tämmöinen niin kuin tiukka vielä tämä Nuorgamin tekemä tutkimus toki, mutta niin kuin varmaan olette yhtä mieltä siitä, että tämä ongelma tai tämä asia on edelleen olemassa. Kyllä, ja juuri siksi siihen ollaan tosi paljon kiinnitty huomioon, ja sitten jos mainitsin äsken, niin jos meidän artisteja lasketaan, niin 51% taitaa olla meillä ei ole meillä kokoonpanoja, joten olemme tehneet työtä sen eteen. Ei liitytykään siihen Key Change, mutta voi olla, että liitytään. Mutta se on tärkeä puheenaihe, ja semmoinen vääristymä on ollut ja on olemassa, ja se on hyvä, että siitä puhutaan. Ja se, just se Key Changekin on, että se ei ole vaan niin kuin binäärisesti miehet, naiset, vaan että kaikenlaiset niin kuin olemisen muodot siellä lavalla. Että vaikka yksi, mistä mä oon kauhean iloinen tänä vuonna, että meillä on esimerkiksi tuolta niin kuin lattareista espanjankielistä musaa nytten. Ei ole pitkään aikaa ollut, nyt on niin kuin Bad Bunny ja J Balvin molemmat. Ja tavallaan myös sitä niin kuin monipuolisuutta tuolla ihan kulttuurikirjojen puolesta. Ja sitä työtä, se työ ei tietenkään lopu ikinä, että tavallaan monipuolisuus on ehdoton niin kuin tavallaan voimavara festivaaleille, ja sen eteen kyllä tehdään juttuja nyt ja jatkossa. Joo, tuo on hyvä puheenaihe, ja kyllä weekend-festareilla on paljon parantamisen varaa, se on ihan varma fakta, mutta nyt kun itse pääsee messiin nyt ensi vuoteen, niin yritän tehdä parhaani, että me saadaan ja katsotaan se Key Change-juttu uudestaan. Itse henkilönä niin haluaisin kyllä enemmän noita kaikenlaisia sinne. Tiedätkö? Se on niin mulle tosi tärkeää, että kyllä se toi prosenttimäärä tulee sille sydämeen ottaa. Ei näin, mutta joo, on parantamisen varaa. Ja katsotaan ensi vuotta, katsotaan miten se tapahtuu sitten. Ja sitten tietenkin vielä asiaa voi viedä sillä lailla, että okei, on ne niin kuin koko line-upin jakaumat ja tälläin, mutta sitten että ketkä saa ne isoimmat slotit ja tälläin. Niin toi, että kyllä siinäkin meillä taas on niin kuin Travis Scott ja Dimitri Vegas ja Like Mike, mutta myös Ellie Goulding, joten. Ja sitten se, että tavallaan myös rakennetaan sitä ohjelmaa sillä lailla, että muut kuin ne niin kuin miehinä esiintyvät pääsevät niin kuin myös arvoisiinsa slotteihin.
Kyllä. Iso puheenaihe, joka on tässä nyt oikeastaan yllättävän vähän aikaa vasta silleen isosti ehkä niin kuin puhututtuna, joka tuntuu hullulta, mutta varmaan se sitten on niin, että tässä sanotaan parin seuraavan vuoden aikana ehkä nähdään isompia tuota muutoksia, mutta tämä on siis niin kuin tärkeä asia, josta jatkuvasti keskustellaan teidän, mitä se vaikuttaa niin kuin yleisesti. Te, kuten Mikko sanoi, niin tekin olette kuitenkin varmasti aika paljon tekemisissä muiden festarijärkkäjien kanssa, että toki tästä hyvin erilaisia ulos tulee erilaisilla festarijärjestelmillä tullut, että sitten toisaalta moni sanoo myös aika suoraan sitä, että ei tämä niin kuin voi määrittää, että kyllä me se niin kuin musiikki edellä mennään, mutta että miten te sanoisitte, mikä on semmoinen yleisilmapiiri tällä hetkellä, että kuin merkittävä tämä niin kuin monipuolisuuden lisääminen ja diversiteetin lisääminen alalla on ja tasavertaisuuden? Sanotaan nyt niin, että ei ole silleen tasavertaisuutta sillä, että kun katsoo lainappeja, niin kyllähän siellä niitä miesvaltaisia ihmisiä on enemmän, mikä on mun mielestä tosi surullista. Mä itse yritän aina katsoa, että hitto, tässä pitäisi olla enemmän, mutta ei ole. Että se on mulle itse on tärkeä, mutta en tiedä. Mutta kyllä mä väitän, että tämä keskustelu on saanut valtaosan jollain tapaa tekemään vähän laskelmia ja tällainen miettimään just sieltä, että hetkinen, että onko tämä tosiaan näin. Että totta kai sulla voi olla jotain genrejä vaikka missä se on hankalampaa kuin toisessa, mutta sekin, että sitä edes tavallaan mietitään ja ehkä myös, että ollaan läpinäkyvä siinä, että miksi näin. Mm. Että vaikka mäkin mietin, no sitä, sitten mulla nyt ei ole antaa numeroita, mutta että se, että mikä se niin kuin lopullinen line-up on, mutta myös se, että mistä sä oot tehnyt tarjouksia tavallaan, mitä sä oot niin yrittänyt saada. Että se on myös, että kaikkia tämmöisiä lukemia olisi jotenkin, että ne täältä tarvitse olla niin kuin julkisia tai, mutta kuitenkin, että se niin kuin, että ketkä niitä päätöksiä tekee ja on portinvartijoita ja tällainen, niin että siellä niinku se ajatus muhis taustalla. Kyllä. No toinen iso, tosi iso asia tällä hetkellä on tietenkin ympäristöasiat, jotka myös festareihin liittyy aika erottamattomasti. Ja totta kai mietitään ihan hirveästi, että miten järjestää festari ekologisesti nykypäivänä, koska festarin järkkäämiseen liittyy ihan älyttömän paljon logistiikkaa ja ihmisten lennettämistä paikasta toiseen ja kauheasti roskaa ja kertakäyttöasioita ja muuta, niin miten ihmeessä, onko nykypäivänä, pitäisikö meidän itse asiassa lopettaa kaikki festarit, koska se on niin kauhea tämmöinen ekologinen jalanjälki, mikä niistä syntyy, vai minkälaiseen suhtanteeseen te festariorganisaatioissa olette päässyt näiden asioiden kanssa, että pystyttekö jotenkin hyvällä omalla tunnolla tapahtumia järjestämään, että tämä pystytään sitten hyvittämään jotenkin kierrättämällä ja uusiutuvia energialähteitä käyttämällä ja no mitä kaikkea siinä taustalla kätkeytyy? No ehkä tuossa just, mitä mainitsin jossain, että kun on ne katseet kääntyneet, niin mä näen, että siinä on totta kai siis varmaan se suurin ympäristöteko olisi lopettaa kaikki tältä planeetalta ja linkolaisena vaan niin kuin mennä metsään syömään käpyjä, mutta toi, että tavallaan, että siinä on myös iso mahdollisuus puhua niistä asioista, että sä voit myös niin kuin pitää hauskaa vastuullisesti ja että et sä himassakaan heitä varmaan niin kuin roskia lattialle. Niin tavallaan, että jos se sama toistuu siellä tapahtumassa, että sulla on siellä mahdollisuus kierrättää ja niin tavallaan ehkä sua muistutetaan, että sun niin teolla on vaikutusta, niin ehkä sillä voi olla taas semmoisia kauaskantoisempia vaikutuksia ja taas se, että se on varmaan vähän eri asia saada nämä, niin kuin, saada nämä infot jonkun, onko sitten vaikka koulun tai kaupunki lähettää sulle lehdykän versus, että festarilla sua muistetaan, niin kuin, että hetkinen, että muista kierrättää tai että niin kuin julkisilla voisit päästä kivemmin ja maailmakin pelastuu siinä. Että se on ehkä siinä se kääntöpuoli, mutta siis hirveästi tehdään asioita, just kaikki kierrätys ja laittelu. Ja ehkä vielä siinä niin kaikesta mun mielestä tärkeintä on, että niitä seurataan niitä toimenpiteitä, mitä me ollaan aika systemaattisesti tässä tehty. Että paljonko saadaan kierrätettyä ja paljonko kulutetaan dieseliä ja paljonko niin kuin paljon kuin mikä mitäkin niin kuin asioita, jotta sitten kun sulla on joku taso selvillä, että okei, tuotat näin paljon roskaa, niin sitten sä voit alkaa niin kuin systemaattisesti miettiä, että mitä me voitaisiin tehdä vähemmän ja mitä voidaan käyttää uudelleen. Että tavallaan semmoinen niin kuin seuranta ohjaa sitä tekemistä. Se on ehkä se mun mielestä tärkeä juttu. Millaisissa niin kuin lukemissa tällä hetkellä ollaan? Esimerkiksi kun lentämisestä ollaan niin paljon puhuttu viime aikoina, että sitä pitäisi suitsia. Tai sitten maksatteko te esimerkiksi jotain kompensaatiomaksuja teidän artistien lennoista? Ei olla artistien lennoista, mutta ollaan esimerkiksi juurikin kompensoitu
dieselin käyttöä, koska ei pysty kaikkea sähköä sähköverkosta ottaa, niin sitten olin tavallaan sitä tollain. Mutta se kompensointi on yksi tapa, mutta sitten meillä on esimerkiksi tehdä yhteistyötä UNICEFin kanssa niin kuin puhtaan veden puolesta ja pidä saaristo siistinä tavallaan puhtaan Itämeren puolesta. Että sitten tavallaan yritetään jakaa sitä hyvää ja he pääsevät kertomaan niistä niin kuin tärkeistä jutuista siinä samalla puhtaan veden merkityksestä ja siitä, että me ollaan Itämeren airiston siinä äärellä, että tavallaan miten herkkä meri sekin on. Että tavallaan saadaan niin kuin kumppaneiden kautta se tärkeää viestiä eteenpäin ja myös kerättyä heille ihan, niin kuin, ihan rahaa, millä he voivat sitten niin kuin toimintaansa pyörittää. Me yritetään muistuttaa just noita, että niin kuin tulee busseilla festareille ja vaikka kävelee ja tai sitten just kierrätys silleen. Me yritetään joka vuosi kirjoittaa just meidän ihan niin kuin nettisivuille myös kierrätyksiä tollaisesta niin kuin tosi paljon, mutta se on niin kuin ainoa, mitä mun nyt tulee mieleen. Ja tämä on myös sellainen työ, mikä ikinä on valmis. Niin, että se on vähän niin kuin, että tavallaan yrittää. Mutta. Mikä on semmoinen isoin tällä hetkellä siihen ekologisesti tekemiseen liittyvä tämmöinen niin kuin kehityskohde tällä hetkellä, minkä pitäisi muuttua tai minkä toivoisi ainakin sitä tarpeelliseksi muuttaa? No vähemmän muovia. Se on niin kuin ehkä tärkein, koska ostaa vaikka kaljan, niin sitten saat sen muovimukis, jos pitäisi silleen vähentää kaikki pillit, kaikki tollaiset. Ainakin meillä on silleen, että me yritetään nyt koko ajan vähentää. Että se on ehkä meille nyt sellainen, että nyt muovi ei. Joo, me ollaan vaikka just luovuttu kertakäyttötuopeista. Ihmiset saa tölkin käteen ja sitten siinä on panttia, se päästään palauttaen. Tavallaan siinä ei meidän rahan arvoista alumiinitölkkiä mihinkään väärään paikkaan. Niin toi. Mutta nämä on tämmöisiä pieniä juttuja, millä on iso merkitys. Ei varmaan mitään muovijäte on varmasti se, ainakin puhutuin asia tällä hetkellä ja senkin, niin kuin, senkin kierrättämiseen niin kuin panostetaan kovasti. Ja siinä ehkä se on enemmän sitä just rakennuksessa syntyvää, että kun sitä tapahtumaa rakennetaan, niin siellä tulee paljon asioita, mitkä on kääritty muovia tällä, että saataisiin ne niin kuin sieltä jatkojalostettavaksi. No mietitään sitten festivaaliviikonlopun niin kuin niitä hyvin meneviä asioita tai sitten niitä mahdollisia katastrofeja. Viime vuosien aikana ollaan nähty täällä Suomessakin aikamoisia luonnonilmiöitä, jotka yllättäen on pistänyt festari päivää vähän uusiksi. Esimerkiksi Flowssa oli jäätävä myrsky muutama vuosi sitten ja Sidewayskin sai osansa tuossa jo 3-4 vuotta sittenkö se oli ja näin poispäin. Mutta kävijän vinkkelistä festarin viikonlopun isoin murhe on varmaan just se niin kuin sää. Sitähän Suomen suvessa riittää. Nyt ehkä ollaan lämpimämpään menossa, kiitos ilmastonmuutoksen, mutta ehkä seuraavat kurimykset on sitten pitkät jonot vaikkapa ja toimimaton WC-systeemi on aika huono. Toki huono käytös ja rettelöinti ja tämmöiset niin kuin väkivaltaisuudet, jos semmoisia sattuu, niin vähentää hirveästi viihtyvyyttä ja tunnelmaa. Ja totta kai sitten ne line-upin muutokset. Kyllä esimerkiksi viime kesän Cardi B:n peruuntuminen Ruississa harmitti niin vietävästi, mutta syy oli kauhean positiivinen. No joo, hyvä on ja tänä vuonna sitten Flow Festival paikkaa asian. Mutta miten festarijärjestäjän näkökulmasta, mikä teille on pahinta, mikä voi mennä pieleen? Pääesiintöjä varmaan peruuttaminen viime hetkellä, se on varmaan sellainen, että mitä tehdä, en tiedä, niin kuin just varmaan tunti ennen tai päivää ennen, niin se on ihan kauheata. Niin, isot muutokset ohjelmaan tai sitten tietenkin, että kun 10 000 ihmisiä kokoontuu, niin siellä aina siellä voi sattua yhtä sun toista, niin totta kai se, että jollekin käy joku haaveri on niin kuin tosi paha juttu, mutta sen eteen tehdään niin älyttömästi työtä, että sitten näin ei pääsisi A käymään ja B, jos jotain sattuu, niin sitten apu on lähellä. Että olen monesti sanonut, että mikään olisi tämmöinen 35 000 kokoinen kaupunki. Onko vaikka Forssassa sen verran ihmisiä, en tiedä, mutta että tuskin missään kaupungissa on toisaalta noin paljon A-viranomaisia ja B, meidän niin kuin omaa henkilökuntaa tällä. Että kyllä siellä niin kuin ihmisten hyvinvoinnista on pitämässä huolta aikamoinen joukko porukkaa, että että sillä lailla, että sitten jos jotain, niin kun jotain sattuu, niin on myös aika hyvät valmiudet niihin reagoida. Mutta toi sää on varmaan semmoinen asia, mihin sä kaikista vähiten voit vaikuttaa, paitsi tietenkin niin kun ennakkosuunnittelulla. Ja tänään itse asiassa juuri aamulla käytiin meidän kriisiviestintää läpi ja tavallaan sitä, että ollaan niin kun nyt jo mietitty, että sitten jos jotain tapahtuu, niin miten toimitaan. Että ei olla siinä sitten niin kun homoilasena, että mitäs kummaa, vaan että kuka päättää ja mitä päättää ja miten viestitään ja tällaiset niin kuin, tällä ei varaudutaan siihen. Ja totta kai myös sitten ihan niin kuin
siihen liittyy paljon ihan konkreettista tekemistä, että mitä pitää vaikka alueelta alkaa poistaa tai muuttaa tai tällä. Mutta se on niin monimuotoinen juttu, että se voi olla tuulta tai sadetta tai rakeita tai salamaa tai vai kortsilla tulee tai varannasta sinne. Niin sitten se ainakin nyt vaikuttaa vähän pelottavaa, mutta eli aika ääriolosuhteisiinkin siis niin kuin kaikki pahin kyllä. On pakko ottaa huomioon, niin varaudutaan. Kyllä, jos sitten varaudut niin kuin pahimman kautta, niin luultavasti sä pärjäät niiden vähän isimpien juttujen kanssa paremmin. No, Weekend on ollut useana vuonna järjestelyjen kanssa otsikoissa ongelmien takia. Ekana vuonna 2012 teillä oli täys liikennekaos ja jengiltä jäi artisteja näkemättä, kun he yritti tuntikausia päästä festareille. Ja leirin tässä oli vissiin vähän kaaosta ja painajaisolosuhteet siellä, niin ainakin osan kävijöiden kertoman mukaan totta. Ja sitten festari on poikinut joka vuosi ison määrän meluvalituksia ja sisäänpääsy on ruuhkautunut myöhässä avatut portit on olleet myöskin ongelma ja myös on ollut tämmöinen keissi, että yksi pääesiintyjistä eli Deadmau5 on pahoittanut mielensä ja riidellyt tapahtumajärjestäjän kanssa Twitterissä ja viime vuonna rakentaminen ei ollut valmis, kun porttien piti aueta ja festareille pääsy myöhästyi. Tämä on outoa, koska tuntuu, että joka vuosi Weekend-festari on ollut se, joka joutuu tuonne niin kuin otsikoihin ja on näitä järjestyshäiriöitä, niin miten tämä voi olla näin? Miksi teille Lola sattuu ja tapahtuu näin paljon enemmän kuin kenellekään muulle? No, mitäs nyt? No, 2012 oli kaos. Se on ihan pakko myöntää. Se oli ihan katastrofi niin sanotusti. Oli hauskaa, mutta siinä oli paljon opittavaa ja no, tuli sellainen fiilis, että toi media otti meidät silmätikuksi. Tuntui välillä ainakin siltä, tai niin kuin, että jotkut asiat, kun esim. Portti on nyt vaikka ollut myöhässä tai sille, että ei ole päässyt ihmiset, niin esim. 2017 tuli just sellainen sääkaos, että tuli vettä paljon ja meillä piti tyhjentää se alue, koska se oli ihan vedessä. Niin siinä meni sen takia aikaa siinä porttien kanssa, koska piti tyhjentää sitä vettä ja sitten ne rekat tyhjensi ja no, se oli sellainen syy ja sitten tehdään sellainen vähän isompi juttu silleen lehdelle. Ainakin siltä meitä on tuntunut ja viime vuonna rakennukset oli, koska meillä oli uusi alue, niin ei oltu nähtävästi niin kuin katsottu sillä, että kauan siinä suunnittelussa menee tarkalleen. Me meni vähän liian pieneksi suunnitteluaika ja se vaikutti siihen, että en oikeastaan osaa sanoa enempää, että se on niin kuin, että tuntuu vaan välillä, että media ottaa niin kuin silmätikuksi meidät, mutta se voi olla, että mä oon väärässä, mutta aina kun on festari ihmiset sisällä ollut, niin ei ollut sellaista katastrofia enää. Että aina se on se porttien avaaminen ja tollaiset, niin ne on tuonut sellaista niin kuin uutisointia ja sellaista kohufestarifiilistä, kun on ollut myöhässä. Ja se on jotenkin jännä, että niin kuin festareista herkästi kyllä halutaan kaivaa aina niitä epäkohtia ja sitten siellä niin kuin kymmenillä tuhansilla on hauskaa, mutta sitten huomio kääntyy siihen johonkin pieneen yksityiskohtaan, niin. Mutta se on ehkä ymmärrettävää, että hyvä uutinen ei ole uutinen. On, että, niin, että se ei aina voi olla täydellisiä, mutta yritetään parantaa, mutta se on kyllä, että välillä tuntuu siltä, että on jotenkin kohufestari Weekend, niin se ei hitto, ei me olla. Niin, kyllä tätä asiaa tuolla tavalla kommentoi jo Hesarissa viime vuonna Weekendin tiedottaja Tomi Lindblom, joka sanoi, että nykyaikana somettaminen tekee katastrofeja asioista, jotka eivät oikeasti sellaisia ole, ja että ihmiset on saattanut rakentaa omasta kokemuksesta asiaa, joka sitten lähtee leviämään laajasti faktana, mutta kyllähän se fakta samaan aikaan myös on se, että näitä asioita on Weekendin kohdalla tapahtunut, ja mä oon aivan sata varma, jos näin tapahtuisi muiden festareiden kohdalla, että niistä tulisi ihan yhtäläisiä uutisointeja, niin jokuhan tässä kuitenkin erottaa ja pikkasen mulla tuli tuommoisia kommentteja lukiessa semmoinen, että eikö voitaisiin vaan ottaa vastuu omalle niskalle ja niin kuin ei yrittää selittää sitä sitten tuollaisen niin kuin sälyttää asiaa ns. Niin kuin yleisön tai näiden niin kuin kokemusasiantuntijoiden syyksi. Et en mä tiedä, onko tämä sitten niin kun kyse vielä silleen nuorehkon festivaalin kasvukivuista ja niin kun, että paikat muuttuu ja ei ole semmoista rutiinia vai mikä siinä on selityksenä? Nyt, voi olla se, että paikat muuttuu. Et aina kun on uusi alue, niin pitää tavallaan aloittaa alusta. Että ei ole tavallaan sellaista niin kuin, no esimerkiksi se Hietsu oli sellainen, että se oli hiekkapohjainen, niin se oli ihan niin kuin uusi alue. Niin se voi vaikuttaa silleen, että ei osattu tavallaan suunnitella ajoissa. Mutta kyllä parannettava on, että kyllä vastuu pitää ottaa, että se on, että
pakko vaan sanoa, että parannettava on. Et toivotaan, että tänä vuonna tulee niin kuin, ei kohuja ja samoin, että jatketaan sillä linjalla, että ei tulisi kohuja. Et kyllä se kohufestari. No onhan niitä Ruissillakin joskus 70-luvulla ollut, kun kävijöitä tuli ensimmäiseen tapahtumaan. Esimerkiksi nelikertainen määrä, mihin oli valmistauduttu, niin aikamoinen kaos varmaan silloinkin ollut. En nyt toki itse ole paikan päällä ollut, mutta... Joo, sitten sanotaan, että oli, eka vuosi oli rockia, rauhaa ja rakkautta ja toinen oli kaikkea muuta. Että siellä oli vissiin pitkälti yli 100 000 ihmistä, mutta se oli vuonna 71 ja nyt olemme, tai eihän me sitä oltu järjestämässä, mutta toi... Mutta se on ihan totta, että sit kun tavallaan toiminta vakiintuu se maapaikka, että ollaan, on se tietenkin ihan eri lailla niin kuin pystytään niin kuin sitä tekemistä niin kuin suunnittelemaan ja miettimään. Että, ja on meilläkin 2000-luvun alussa ollut puutteita siinä tekemisessä, että sitten pitää olla vaan nöyrä ja pistää asiat kuntoon. Ja kyllä musta tuntuu, että mulla on myös paljon ystäviä ja tuttuja, jotka on tehnyt isoja festareita Suomessa monta kesää. Ja suoraan sanottuna, kun heidän juttuja on välillä kuunnellut, niin tuntuu, että jonkun näköinen masokisti pitää olla, että tällä alalla messissä on. Että vuoden parhaimpaan aikaan, silloin kun se aurinko täällä Suomessakin suvaitsee hetken, paistaa ja on lämmintä. Ihanassa kesässä jengi painaa töitä niin kuin aivan niska limassa ja kiire on aivan valtava ja se vaan kiihtyy kohti festaria. Kyllä. Ja ei se lopu tapahtumaan tai edes heti sen jälkeen, vaan sitä alkaa ne jälkityöt, mutta sitten kuitenkin joka vuosi sinne joku vetää sinne hommaan takaisin. Joku pitää uhrautua. Niin, tunnistatteko te tämän itsessänne ja mikä se on se juttu, mikä sinne vetää? No kyllä on sanottava, että samalla kun sait sen kuulostamaan noin kauhealta, niin kyllä jotenkin tosi etuoikeutettu olo, että voi tehdä tällaista asiaa työkseen, mikä niin kuin tosi harvoin tuntuu työltä, vaikka se ehkä siinä ne kesälomat palaakin, mutta Sitten pidetään lomaa ja vapaata ja hauskaa muualla ja sitten voi niin kuin työhön vedoten käydä kaikissa muissa festivaaleilla tekemässä työtä ja vähän samalla siinä myös nauttia sitten kesästä, että ei se nyt ihan noin karua ole kun kerroit, mutta en mä parempaa duunia keksisi, te tiedä. On stressaavaa, mutta kesälomaa voi aina pitää, se on niin kuin, että voit pitää se vaikka sitten marraskuussa tai syyskuussa, ei silloin väliin, se on vaan, että Se on se fiilis, kun se kaikki on ohi, niin se on jotenkin niin sanoinkuvaamaton. Se on vaan sellainen, we did it, we did this. Siellä on niin kuin 25-35 000 ihmistä, että vaan, wow, me saatiin nämä kaikki tänne. On se myös se portti aukeaminen ekan päivän iltapäivässä on myös hieno hetki. Kyllä. No tulevaisuus festareiden suhteen totta kai kiinnostaa myös hirveästi. Kuten jo mainittiin, niin tällä hetkellä tapahtumilla menee Suomessa tosi hyvin, vaikuttaa menevän äärimmäisen hyvin, on mennyt jo pidemmän aikaa. Mutta miten tämä varmistetaan tulevaisuudessa ja mitkä on ennen kaikkea niin kuin niitä asioita, jotka pitää ottaa huomioon? Sä Mikko mainitsit tuossa jo, että niin kuin aina mietitään sitä, että millä tavalla me pystytään säilymään sellaisena, että me vielä pystytään olla olemassa pitkään ja pysyä vetovoimaisena. Niin mitkä on tällä hetkellä semmoisia festareiden tulevaisuuden haasteita, mitä teidän tiimeissä kelaillaan ennen kaikkea? No kai se tavallaan säilymisen A ja O on se, että on jotenkin ajahermolla siinä, että mitä ne ihmiset haluaa siellä tapahtumassa niin kuin kokea ja mikä se on, millä ne saadaan sinne uudelleen. Että paljon puhutaan, että viekö kohta joku virtuaalitodellisuus ihmiset vaan sohvan pohjalle, niin en usko, koska parastaan tuossa on just se, että se tuntuu suluissa ja ytimissä ja sä niin kuin törmäät siellä kavereihin ja se on niin kuin semmoinen sosiaalinen juttu ja mä nyt en usko, että ihmisen sosiaaliset tarpeet, missä mihinkään on poistumassa, että halutaan kohdata muita ihmisiä ja viettää aikaa yhdessä, mutta jotenkin pitää huoli, että ne puitteet ja jutut on semmoisia, missä sitten niin kuin näitä asioita voidaan tukea ja että tavallaan myös ollaan vähän niin kuin etunojassa siinä, että mikä sosiaalinen media vaikka on muuttanut ihan sikana festivaaleja, että yhtäkkiä se onkin asia, mitä sä niin kuin jaat koko ajan kaikille, en tämmöistä ollut 10 vuotta sitten, että mikä sitten se seuraava käännytäänkö johonkin niin kuin enemmän kuoreen, mutta mitenkä sitten taas sitä voi tukea siinä, että tämä ei ollut mikään profetia, mutta ylipäätään, että on siinä niin kuin niiden sun kävijöiden iholla tavallaan siitä, että mikä heitä niin kuin viettää ja mitä ne haluaa sit myös tuo tulevaisuudessa. Et ei mulla ole nyt sitä vastausta tässä, mutta että sitten kun ajat alkaa muuttua, niin ollaan niin kuin valmiita heti menemään sinne päin.
Niin sä mainitsit Mikko ton virtuaalitodellisuuden nyt jo Marshmallow, kunhan se oli, joka soitti tota keikan Fortniteissa. Ja tota, siellähän nyt sit sun kaveritkin on kind of läsnä, koska sä pelaat sitä sun friendien kanssa, niin tuntuis totta kai aika absurdilta, että tämä olisi todellinen uhkakuva-festivaali. Mutta mikä on festareiden suurin kilpailija tällä hetkellä? Se on varmaan kotisohva, kesämökki, etelän loma, jalkapalloottelu, partioleiri. Voi lippuhinnatkin olla. Ne voi olla jopa tosi korkeat joillekin ihmisille, koska artisti ne palkkiot on niin korkeat, niin sekin voi olla yksi, että se on vähän... Puisto. Haluanpa mennä puistoon piknikille, kun tulla festareille, mutta ehkä siinä on just se, että se pitää pitää se tapahtuma niin vetovoimaisena, että sitten siinä ollaan valmiita panostaa ne tota... Paljon kun nuoria käy tapahtumissa ja nuorilla ei välttämättä hirveästi ole rahaa, niin tavallaan sille pitää saada myös vastinetta sille, tota, sille lipun hinnalle. Ehkä siinä on se. Hei, kiitos Mikko Niemelä Ruisrockista ja Lola Luke Weekendistä, että tulitte Yläks Musicin vieraaksi. Tämä oli tosi kiinnostavaa ja nyt on sitten sun vuoro kommentoida, mitä sä toivoisit kotimaisilta festarijärjestäjiltä, jos saisit päättää. Kommenttikenttä on mainio paikka heittää ideoita. Vai onko jotain, joka ärsyttää tai ihastuttaa erityisesti, niin tuonne vaan kirjaamaan kuule ajatuksia vidin alle ja kerro ihmeessä mulle myös, että mistä aiheesta ja kenen kanssa toivoisit, että mä seuraavaksi täällä keskustelen, niin laitetaan asia tuotantoon. Ihanaa festarikesää kaikille. Kiitos Mikko ja Lola. Kiitos. Me nähdään ensi videossa. Moikku!